Terve! Aiheena oma hoito, lääkäripalvelut. Onko ne vastakkain? Ei ainakaan minulla. Minä tarvitsen molempia. Niin, ensiksikin terve. Mulla unohtui sanoa se terve-sana. Ja ennen kaikkea nyt, kun minä puhun terveydestä. Mulla tässä näin minä ruukaan aamusella aina kun minä nousen, niin minä mietin näitä asioita ja pohdin. Ja joskus tulen järkevään tilanteeseen ja joskus en, mutta nyt minä olen pohtinut tätä. Sen jälkeen kun minä laitoin videon siitä, että kun kävin siellä Loimaalla ja vatsan kanssa ja jossa tehtiin tähystys ja puhuin suolahaposta ja ynnä muusta. Ja sitten minä sain erilaisia kommentteja. Minä aina luen kaikki kommentit. Ja yksipä laittoi vielä kommentin, että no syö seuraavaksi rikkihappoa. Minä ei kyllä tiedä mikä on rikkihappo. Mä olen tehnyt rasvamääritteitä maidosta ja siinä tarvitaan aminohappoa ja rikkihappoa. Mutta se on väkevää ainetta. Mutta onko todella niin, että ne, jotka hoitavat itseä, esimerkiksi minä, niin me olisimme lääkärivastaisia. Tätä minä kuulen. Ja minulle soitettiin. Yhtenä päivänä, jotka on mulle puolituttuja, minä sain 4 soittoa siitä. Juuri tästä suolahapon käytöstä. Ja asia oli ymmärretty näin, mikä minua harmitti. Suurin osa oli ymmärtänyt sen täysin väärin. Puhelut oli ensiksikin se, että minulla ei ole ollut muuta tekemistä ja mä olen pitkästynyt tässä mummon mökissä ja mä olen tuntenut, näin ne kertoi. Tai näin minä ymmärsin niiden kertomuksesta. Ja sitten mä olen vähän mietiskellyt, että mikähän mua vaivaa. Ja sitten kun on ollut vähän maha kipeä, niin mä olen kävellyt luontaistuotekauppaan, koska mä tykkään siellä kuulemma käydä. Ja siellä on tullut ovella heti kauppaa ja puhelimellahan ne kauppaa, mutta ei siellä luontaistuotekaupassa kyllä kukaan hyökkää kippuun. Niin nyt kuitenkin näiden soitteen perusteella siellä on hyökännyt mulle joku kimppuun ja alkanut esittelemään ja kauppaamaan minulle suolahappotabletteja. Ja niinhän minä olen mennyt siihen lankaan ja ostanut niitä suolahappotabletteja. Enkä ole älynnyt lopettaa. Ja pahinta mikä oli niin kuin yksi sanottu. Ja sitten siihen 4 vuotta olet syönyt niitä ja nyt olet pilannut mahas. Ja nyt menit viime lääkäriin. Ja lääkäriä syytät nyt kun sulla on maha pilalla. Minkä takia söit niitä suolahappotablettia? Ja tämä minulla on vähän kiusannut, että ensiksikin se, että mulla ei ollut muuta tekemistä kuin miettiä mikä minua vaivaa. Ja sitten luontaistuotekaupassa minulla on puolivängällä niitä myyty ja minä syön kun on käsketty. En kuulu ihmisryhmään, että minä syön mitään käsketään. En ruokaa enkä ja vielä vähemmän pillereitä. Ja vielä vähemmän, minulla ei ikinä kuullut, että joku olisi ostanut suolahappotablettia sen takia, kun olisi jossakin suositettu. Ei niitä kukaan suosittele. On ne semmoisia tabletteja. No, mihin minä tarvin sitten sitä lääkäriä kuitenkin? Kun minä näille ihmisille sitten yritin sanoa, että minä tarvin lääkäriä. Niin, kun ensin on pilannut vastas, niin sitten menet lääkärin tykö. Häpeäisin. Ihan näinkin sanottiin. Mihin minä tarvin lääkäriä? Minä tarvin että minut diagnosoidaan. Mä olen aina tarvinnut lääkäriä. Ja aina lääkärit tekevät viimeisen tutkimusten mukaan. Ne on aina viimeisimmät tutkimukset, mitä on tehty, niin lääkäri noudattaa niitä ja hänen on noudatettava niitä. Mutta kun ne muuttuu. 70-luvulla, kun mulla oli oikein selkäkipeä, ja niin se tutkittiin ja sanottiin, että se pitää leikata. Olin jo sairaalassa. Kunnes minä aamulla päätin, että sitä ei leikata. Ja lääkärit sanoo, tai ne ortopedit, mitä siinä oli, että niitä leikataan liukuhihnalla ja se on nykyaikaa.
Tänä päivänä niitä ei enää leikata eikö liukuhihnalta. Nyt on erilaiset tutkimukset ja niitä leikataan ainoastaan ja vain hyvin harvoin. No sitten 80-luvulla mun tyttäreni sairastui ja annettiin insuliini, koska hänellä todettiin olevan diabetes. Ja taas minä tarvin lääkäriä. No niin. Ja kun minä sain sen diagnoosin, sen jälkeen minä aloin tutkimaan, kun olin innokas, että mistä johtuu, että lapselle tulee diabetes ja millä se voisi parantua ja millä on ennen aikaan parannettu ja kaikki. Ei ollut silloin nettiä, mutta minähän luin kirjastot läpi ja vielä kyselin muiltakin. Ja mä nyt sitten tiesin, että missä on insuliini ja missä on mitäkin. Vuoden päästä hän oli parantunut ja on edelleenkin. Nyt on 46-vuotias. En taaskaan syytä lääkäriä. Lääkäri teki silloinkin justinsa niin kuin hän oli lukenut ja niin kuin laki määrää. Laki määrää varmaan lääkärien tekemään viimeisten tutkintojen mukaan, ja heilläkin on yläpuolella ne ihmiset. Ei se lääkäri voi määrätä mitä sattuu. Ja jos on lääkärivalan tehnyt, niin siinä oli, että viimeisten hoito, jotakin, en muista mitä siinä lukee, mutta siinä luin kyllä ennen tätä, en muista. Mutta heillä on velvollisuus noudattaa niitä sääntöjä, mitkä heille annetaan. En syytä. Taaskaan. No, sitten minä menin 70-vuotistarkastukseen. Tai me oli vasta 68 vai 69. Todettiin, että mulla on helikobakteria. Ja siihen aikaan vielä 2016 jotakin, niin ajettiin helikobakteerit aina vissiin. Ja se oli viimeistä huutoa. Ja minultakin ne ajettiin. Tänä päivänä lääkärit sanoivat, että ei ne kuulu ihmiselle. Jos ne haittaa tai niistä on vaivaa, niitä ajetaan sitten, mutta muuten niitä ei ajeta. No, mutta silloin vielä 2016 ajettiin. Mulle tuli vatsavaivat. Ihan mahdottoman. Ja nyt minä painotan. Minä menin lääkärille. Eikö menin ensin apteekkiin. Ja siellä annettiin mulle happosalpaa. Ja minä söin niitä. En parantunut, vaan ripuloin. Eikö ollut, tässä oli kova tuska ja kaikki vaivat. Menin taas apteekkiin ja jälleen sain uusia. Ja jälleen. Ja aina kun minä sain niitä happosalpaajia, niin minä tajusin, että ne se vasta pahoja ovat. Sitten menin lääkäriin. Ja hän sanoi, että pahat happovaivat. Ja sitten minä sen jälkeen vielä kävin yksityisellä. Ja sitten kävin Helsingissä yksityisellä. Ja eikä vikaa löytynyt. Siinä vaiheessa minä menin vasta lääkäriin. Ja joskus 3-4, ainakin pari vuotta siitä sitten, joskus 2018-19, niin menin lääkäriin. Ja kun mie en saanut vaivoihini minkäänlaista apua, niin siinä vaiheessa en enää mennyt lääkäriin, vaan menin nettiin. Ja nyt oli jo netti. Ja mitä mie sieltä luin? Sieltä luki, että useimmilla, joilta ajetaan helikobakteeri, niin tuli ne vaivat, joita mie tässä luettelin. Toiseksi sitten tulee kilpirauhas sen vajatoiminta ja B12-vitamiini loppuu. Ja mä huomasin, tai en mie huomannut, kun mulla oli kilpirauhasen vajatoiminta todettu noin vuosi sitten. B12-vitamiinin puute oli todettu. Ja kun minä luin sieltä, niin enää en todella mennyt lääkäriin. Mutta en minä sano, että lääkäri tekee väärin, vaan minä tiesin, että sitä nyt ei, lääketiede sitä ei vain nyt sitten tunnusta. Tai ei tiedä. Menin nettiin ja luin. Ja siellä oli ne oireet, mitä oli tullut, mitä oli kaikkia näitä. Ja minä laskin, että mulla on kilpirauhanen, mulla on B12, mitä minä lopun.
mulla ei vatsa ei kulje ja laihtunut. Menin luontaistuotekauppaan ja ostin suolahappoa. Ja sen jälkeen minun elämä parantui. Ja siitä meni vuoden päästä, vai oliko vähän yli vuosi. Kilpirauhaslääkkeen sai jättää pois. B12-vitamiini otan nyt joka 3. kuukausi. Ja mä tunsin itseni terveeksi. Ja mietin, että minkä ne lääkärit sille voi, jos heidän on noudatettava niitä sääntöjä, en syytä lääkäreitä. Kuitenkin, kun minä nyt tuolla Loimaalla kävin ja tein sitä videon ja olin pettynyt. Tai nyt oliko pettynyt, mutta joka tapauksessa minä tajusin, että nyt ihmisillä on semmoinen käsitys, että jos hoitaa itseänsä, se on lääkärivastainen. Ja joka hoitaa lääkärin mukaan, niin se ei kävele luontaistuotekauppaan, koska minulle soitettiin. Yhtenä päivänä, siitä seuraavana päivänä, kun olin tehnyt sen videon, niin minulle soitti 4 ihmistä. Itä-Suomesta, Pohjois-Suomesta ja täältäkin. Sanottiin näin, että kuulepa Kirsti, miten sinä tommosen videon teit? Ensin syöt suolahappoa 4 vuotta ja kehtaat mennä sitten lääkäriltä apua pyytämään. Ja tässä vaiheessa minä olin jo viisas. Minä kysyin, että no minkähän takia minä syön sitä suolahappoa? No, kun sinä niin tykkäät käydä siellä luontaistuotekaupassa, niin se on mennyt ovesta, sinä olet mennyt ovesta sisään ja heti on tullut, niin kuin ne siellä kaupassa tulevat, niin ne tulee esittelemään sulle näitä pillereitä. Ja ne on esitelleet sulle suolahappoa ja se olet alkanut syömään sitä. Huom. Mulla ei ikinä luontaistuotekaupassa esitelty eikä pakko myyty. Puhelimessa on, mutta ikinä ei ole tullut luontaistuotekaupassa, että olisi mulle esitellyt. Ja ennen kaikkea, että on nyt tullut mulle suolahappoa myymään. Nytpä minä en enää väitellyt vastaan, vain kysyn, että no minkähän takia ne sitä suolahappoa just mulle sitten esittivät. No sen takia, kun se oli mennyt kaupaksi, niin saivapahan myytyä. Ja kun minä yritin sanoa, että kun minä olen käynyt lääkärissä, no miksi et tehnyt niin kuin lääkäri käski? Sitten minä sanoin näin, että minä itse netistä luin 2-3 päivää ennen kuin sain selville, että minun pitää käyttää suolahappoa. No et olisi mennyt sinne. Kaikki 4 ihmiset, ne oli sitä mieltä, että mä olen ollut täysin terve. Ja mä olen mietiskellyt, että mikähän mulla maassa on. Ja kun ei ole aika kulunut täällä mökissä, niin mä olen lähtenyt luontaistuotekauppaan kyselemään, että mitähän ne mulle tarjoaisi. Ja tällä kertaa oli tarjonne mulle suolahappoa. Ja kuten yksikin sanoi, että miten sie kehtaat mennä sitten lääkärin 4 vuoden päästä, kun olet suolahapoilla pilannut vatsan. Ja kuten minä tuossa edellä kerroin, minä olin syönyt niitä happosalpaa ja sitten mä olin käynyt Vampulan lääkärissä, Huittisissa kävin, sitten mä olen käynyt yksityisellä ja mistään en saanut apua. Sen jälkeen minä vasta menin nettiin, koska olen hyvin laiska ja minä aina toivon, kuten minä sanoin siellä Loimaalla ja minä olen sanonut täällä Vampulassa, että minä en mitään muuta toivon, kun lääkäri määräisi mulle semmoset pillerit, että kun minä niitä 3 kertaa päivässä ottaisin tai lääkärin määräyksen mukaisesti ottaisin, niin mulla olisi vatsa kunnossa. En mie ajattele, että se pitää olla just luontaistuotekauppa. Aivan saa mitä ne antaisi mulle. Mutta kun ne antaa vain mulle niitä happosalpaajia. Ja tässä, mikä mulla on pointtina, ei voi lääkäreitä syyttää. Jos miettii, että 70-luvulla liukuhihnalta selkää leikattiin, ei leikata enää. 80-luvulla oli kaikki, jotka sairastuivat diabetekset, oli vanhat tai nuoret. Niin ne ei ikinä sitä parantunut. Nyt on taas jo uusi suunta. 90-luvulla
jos oli suonikohja, ja kuten mun kahdella tuttavalla oli pahat suonikohjut, niin ruiskutettiin rikki ne suonet. En nyt voi sanoa, miten ne on tehty, mutta kuitenkin he itse sanoivat, että ne ruiskutettiin rikki, niin ei tule suonikohjia. Ja ne on ollut kuulemma, niin kuin tämä viime viikolla sanoi, että ne on ollut mitättömiä ne pienet pintaverisuonet. Tänä päivänä samat ihmiset kärsivät siitä, kun ei ole niitä pintaverisuonia. Ja joka kerran on ollut uusinta tietoa. 70-luvulla oli uusinta tietoa, 80-luvulla oli uusinta tietoa, 90-luvulla oli uusinta tietoa, miten suonikohjia hoidetaan. Ja eräänä päivänä nyt on uusinta tietoa se, että vapautunta vatsaa ei ole. Ja sitten tulee uusinta tietoa joku muu. Ja nämä lääkärit tekevät parastansa. Ja nuoret on jo vähän viisaampia, mie luulisin. Koska tämä Loimaan lääkäri, nuori lääkäri, olisikohan 30 ollut, sanoi näin sitten lähtiessä, että muistakaa rouva, minä en suosittele teille näitä suolahappotabletteja, mutta jos teillä on ollut 4 vuotta ne käytössä, niin ette te niihin kuole. Ja meinasin sanoa, että mä tiedän lääkäri, että sinä voi muuta sanoa. Ei sulla ole valtaa sanoa, että ne on hyväksi sinulle. Koska lääkärit toimii alasena ihan niin kuin kaikki muutkin. Jos lyhyesti jotain, 80-luvulla tuli niitä hometaloja ja vanhat miehet, jotka remontoivat esimerkiksi minun Kemin taloa, niin he sanoivat, että nyt tehdään hometaloja, kun plastiikalla pullotetaan koko talo. Rakennustarkastaja, nuori, oli lukenut ja sanoi, että täällä on pakko tehdä niin kuin minä sanon. Tehtiin. 20 vuoden päästä oli pohja putosi siitä talosta alas. Ja sitten oli taas uusi tieto, että ei niitä saakaan pullottaa. Ja nämä ihmiset, jotka ovat virassa, niiden on noudatettava niitä uusia sääntöjä. Myös lääkäreiden on noudatettava uusia sääntöjä. Ei tänä päivänä kuulkaa enää pintaverisuonia puhkota. Ja monta muuta asiaa on tullut. Pihkaa ei saanut ehdottomasti käyttää uusien tietojen mukaan 80-luvulla. Ja tuohon koivun mahlaan jopa pelkästään kuoli, kun se oli niin vaarallista. Tänä päivänä on koivun mahlat ja on pihkat ja kaikki. Ainoa uusinta tietoa. Tuliko selväksi? Minä laiska ihmisen juoksen ensin lääkärille ja kun ne sanoo diagnoosin mulle, minä olen tyytyväinen ja pyydän apua, pyydän lääkkeitä ja kun sitä ei saa, menen nettiin ja alan lukemaan, mitä pitää tehdä. Ja nyt syön suolahappotabletteja niin kauan, kun elän. Toisin sanoen mieluummin lyhyesti hyvää elämää kuin se, että pitkästi huonoa elämää. Jos minun vatsa huonoksi menee, mieluummin mie kuolen siihen, kun sitä elämää, jota minä 2 vuotta elin, ennen kuin löytyi ne suolahappo. Eli helikobakteerin ajon jälkeen ja ennen kuin löysin suolahappoa. Sitä 2 vuotta oli niin ikävä elää, että minä en halua toista kertaa sitä elää. Heippa! Niin.